Hei, mukavaa päivää! Kiitti! Nähdään! No niin, näistä oltais sitten lähdön tunnelmissa. Eli Finland Gravel 2024 olisi tarkoitus lähteä nyt sitten kampeamaan. Nyt on vähän semmoista niinku kisajännitystä rintapielessä. Alkaa porukka kerääntyä tähän lähtöviivalle ihan mukavasti. Ai ai. Toi leikkierros olisi tässä tarkoitus lähteä kampeamaan semmoiseen omaan rauhalliseen tahtiin. Yritän olla liikoja hötkyilemättä, koska kumminkin 177 kilometriä olisi niin kuin päivällä matkaa. Ja tätä ei saa niin kuin ihan retkimeiningillä polkea, sillä tarvitsisi pitää vähintään semmoista 18 kilometriä tunnissa vauhtia tossa, että päästään noista cut-offeista sitten menemään läpi. Mutta täällä on sen verran älämölöä, niin palataan sitten tuolla reitin päällä asiaan. Toivota mulle onnea! Seconds to go. Riders, are you ready? One last time and make your lungs hurt. Are you ready? Clearly saving the lungs. We will start counting down in 10 seconds. Here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ride! Eka kilsa on neutralisoitu. The first kilometer is neutralized. All our riders are now on their way. Many donning that Palomar kit. Ja Lahden kaupunkia tarjoaa parasta. Keli on hyvä. Sora on hyvä. Voitko niin? Anna mennä, anna mennä. Tervehdys täältä polun päältä. Ollaan saatu matka ihan hyvin käyntiin.
Matka hyvin käyntiin todellakin. 6 lähdin Karkkilasta, autolla huristelin sumuisen maiseman läpi Lahteen. Lahdessa olin hyvissä ajoin. Ja sitten tuossa 8 korvilla oli jo täällä, kun aukesi ilmoittautuminen ja Lahden satamassa. Ja siinä sitten ilmoittautumiset ja systeemit. Ja sai vähän fiilistellä ja kerätä jännitystä ennen kuin pääsi kisa starttaamaan. Ja 9.30 sitten alkoi ralli. Joillekin ralli, joillekin päiväretki. Joo. Itelle siis enemmän se päiväretki. Yritän mennä tosi leppossa semmoista niin kuin omaa tahtia. Annan muitten kurvailla ohi, jos siltä tuntuu, ja menen niin kuin siltä kun hyvältä tuntuu. Liikaa kattelematta niin kuin tuntinopeuksia, koska tää on itelle niin kuin tosi pitkä matka kammeta. Niin ennen mä voi tätä lähteä silleen kieliposkella ajamaan ja sykkeet ihan tapissa. Mennään semmoista lepposta omaa tahtia. Joo, 20 kilometriä tullut mittariin. Tässä on enää 7 ensimmäiselle pitstopille. Laitoin tuohon runkoon itselleni tommosen muistilapun, koska toi ei kauheasti lohduta toi navigaattorin matkaa jäljellä lappu, kun se tuntuu aika ylivoimaiselta. Nyt mulla on tällä hetkellä vajaa 160 kilometriä matkaa jäljellä, että se ei niinku vähene siitä. Mut mä laitoin noin kaikki huoltopaikat, pitstopit. Jestas, minkä näköistä uraa. Tsiikatkaa. Niin. Niin, tohon runkoon noi pitstopit, niin se jeesaa mua ihan varmasti. Tauottaa tätä päivää hyvin. Mä tähtään aina seuraavalle pitstopille. Pidän sitä niinku semmosena merkkipaaluna. No niin. Meinaa se alkaa lähettää. Odotetaan vähän, että henki tasaantuu. Pienen nyppylän jälkeen. Ei täällä kyllä valokuvia ei ennätä jäädä ottelemaan. Ai. Eli pitstopit rungossa, niin noita taukopaikkoja on yhteensä 5. Matka on alkanut kyllä yllättävänkin hyvin. Kunhan sais sykkeet taas tiputettua, mä naureskelin, että siinä lähtöviivalla, niin vaikka mä mitään niin kilpailemaan on lähtenytkään, niin silti semmonen jännitys ja sykkeet nousi siinä Sandstormin tahtiin 125. Niillä lähettiin. Ja nyt ne huitelee tuolla 150 ikäväkseen koko ajan. Katsotaan nyt sitten, kun pääsee tuossa ensimmäisellä pitstopilla 27 kilometrin kohdalla, niin vähän jalottelemaan. Niin pääsee sitten vähän lasehtiin ainakin noin sykkeet. Sitten lähettäisiin vähän niinku tuoreemmin. Ensimmäinen tavoite ei kyllä täyty, että mä en saa tälle ensimmäiselle pitstopille noita 2 juomapulloa niin kumottuu millään. Se olisi niinku tavoite juoda toi 1200 milliä vettä. Kotona laitoin valmiiksi noihin uusiin Sikin termospulloihin. Mainio, tuo juoma pysyy vähän viileänäkin, niin laitoin
mä tuohon veteen sekoitin siis valmiiksi noit sissin sokerilitkuja, niin ei tarvi niitä pusseja repiä tässä auki, säästyy siinäkin aika ja ei maistu niin pahalle, kun ne on sekoitettuna tuohon veteen. Niin mun olisi tarkoitus aina tässä pitstoppien välissä saada siis toi 1200 milliä juotua. Saa energiaa ja saa nestettä ja niitä hiilareita, et jaksais tätä kampea pyörittää. Mutta jatketaan me tästä kohti ekaa pitstoppia. Niin höpötellään sitten seuraavan kerran siinä ennen toista pitstoppia. Tai jotain, tai jossain. Ette väliin. Hei! Väliaika kuulumisia tien päältä. Kävi vähän tylsäksi. Tää on semmonen niinku tavallaan kimppalenkki. Kun meitä tosta aikamoinen läjä lähti. Ja mä sen niinku ensimmäiselle taukopaikalle niinku jotenkin mentiin jollakin tavalla pienessä porukassa ainakin. Että ainakin näki jonkun persauksen, jos ei muuta. Mut siihen jälkeen niin ei ketään. Niin tää on vähän semmonen niinku yksinäisen miehen jotos. Joten mennään vähän tommoselle mentaalipuolelle tässä. Että yksin tehdään matkaa ja pidetään jonkin sortin hoppua päällä. Ja meinasin ottaa kuulokkeet, ne mun luujohdin kuulokkeet, että mä ajattelin, että olisipa siistiä, että ainakin kuuntelis musiikkia, jos käy tylsäksi. Mutta ne on tässä kisassa kielletty. Joten puhtain korvin mennään siinä mielessä. Puhtosin korvin. Ja taitetaan matkaa nyt sitten vaan luonnon ääniä kuunnellen. Renkaan rohinaa ja käen kukuntaa.
pitäisi jotenkin tosissaan päästä semmoiseen flow-tilaan, että olisi sen kummempia ajattelematta, että sen kun vaan polkisi ja ihastelisi maisemiin, mutta vielä se on ainakin jotenkin tosi vaikeeta. 45 kilsaa ollaan tehty matkaa ja tässä on jotenkin koko ajan semmonen jännä fiilis. Kattelee navigaattoria, kattelee nopeutta, matkaa, mitä on jäljellä, matkaa, mitä on edessä, matkaa, mitä on taitettu. Mut semmoista kai se nyt on sitten tää päivä. Joo, mutta vieläkin pyörii kampi nätistään. Vähän noin ylämäet silleen jännittää, että niihin on yrittänyt kyllä tosi rauhallisesti mennä. Ja pienellä vaihteella kampeenut ne ylös. Ei tapa jalkojaan niissä nyt ainakaan. Tässä olisi nyt semmonen 15 kilometriä tolle seuraavalle pitstopille. Ettei paljon mitään. Sitten oltais se 62 kilsaa jo menty ja ollaan liki. Ja sit on enää liki 100 jäljellä. Se on varmaan semmonen aika siisti rajapyykki sitten kun ollaan niin. Ettei oo enää kuin satku. Ja sit seuraava onkin siitä kun ollaan yli puolen väliin. Nätistään kampi pyörii näteissä maisemissa, niin ei kai siinä. Ei kai siinä tän kummempia. Pysytään oikealla tiellä ja jatketaan eteenpäin. On kyllä mainio, kun tuolla risteyskohdissa niin on ollut vähän väkeä katsomassakin ja kovin kannustavat myöskin näitä häntäpään polkijoita. Sehän tässä kyllä jännä on, ettei tiedä, että ollaanko tässä jo niinku viimeisenä vai onko tuolla mun takana vielä tulijoita, mutta minuahan se ei haittaa. Ja mullehan se olisi niinku yksi tavoitekin tavallaan tulla viimeisenä maaliin. Että ei tämmöisiin tapahtumiin tarvii osallistua silleen, että poljetaan verenmakuisuus. Joo, joten ettepä kohti seuraavaa pitstoppia. Semitekninen tauko aloittelijan erheitä. Täytin sitä jauhoa tänne pulloon ja noihin sekoittaa, niin täällä on tämmöistä niinku paksua liisteriä nyt pullon pohjalla. Jää energiat saamatta, niin pitää vähän jakaa vesiä. Kaikki, everything's okay. Thanks. Kyllä täällä pyöräilijät pitää toisistaan huolta, kun vähän jää pikkaseksi aikaa tien varteen seisomaan. Joo. No niin. Sitten jatkuu rock'n'roll. Ja oli tällä tauolla toinenkin tarina. Se on enää 100 kilometriä maaliin. Niin, enää satku. 77 ajettu. Mä en edes viihti kattoo, että mikä mulla on toi tuntivauhti. Nyt kun fiilis on aika huikee. Tuntuu niinku rullaavan niin vähän niinku itsestään. Tuossa on vähän ohituksiakin tehnyt ja
pääsin tommosen italialaisporukan peesissäkin toviksi ajamaan, niin helpotti vähän tekemistä kai. Mut siis niinku tosi vetreillä jaloilla. Kampi pyörii nyt. Ja meillähän on sitten 99 etappi seuraava. 3. etappi 99 kilometriä. Ja sinnekään ei ole enää kuin 20 kilometriä matkaa. Joo. No, pitäisi varmaan koputtaa puuta eikä pian alkaa manailemaan, mutta tällä perstuntumalla mikä nyt on, niin ei pitäisi olla niinku mikään ongelma, että tää taputellaan tää 177 kilometriä siinä annetusajassa. Mennään näin 10 kerrallaan leppostelle ja annetaan jalan vaan pyöriä. Ettei lähetä niin runttaamaan niin sanotusti. Ja pitää varmaan seuraavalla tauolla pitää snadisti pitempi tauko, syyä vähän enemmän mitä siinä on. Toi äskönenkin meni niin sukkelaa, että kävin veskissä siinä. Täällä on puskapissat kielletty. Diskataan kisasta, jos niin kuin meet tonne eläimien iloksi pissailemaan vai miten se noissa ohjeissa olikin. Joo, ja sit vedin vaan siinä vähän sipsiä ja 1,5 banaania ja sit ne energiajauheet tonne vesipulloihin menoksi. Nyt jotenkin vesi uppoo tosi hyvin, että mä jo yhden pullon ehdin kiskaseen tossa tyhjäksi. Liisterit tuli vastaan. Niin seuraavat hörpyt onkin sitten vähän tehokkaampia. Ei ole ihan niin paljon vettä kuin pitäisi. Mutta jos se sinne sekoittuisi. Niin seuraava tauko vähän pitempi. Vähän vetryttää selkää ja syödä vähän enemmän. Yes. Koska sittenhän me ollaan niinku jo voiton puolella tässä hommassa. Joo. Joten vetrein jaloin kaunista reittiä eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Noin. Satkun-krouvi. Taputeltu. Hyvät eväät. Ai. Vähän sipsiä ja 3 leipää ja 2 banaania ja vesipullot täyteen ja nyt sekoitettuna jauheet sinne sekaan. Joo. Siinä oli
hyvä määrä porukkaa niin tuossa tauolla ja ilmeisesti en ihan oo siis vika. Sieltä on vielä joku tulossa tuolta mun takaa. Mutta eiköhän sekin saa mut kiinni loppuun mennessä, koska matkaahan tässä on. Mutta on tää niinku joutusaan taittunut. Satku 5 tuntiin. Joo. Niin, saa ihan tyytyväinen olla jalan toimimiseen. Tossa oli aika rytyytyspätkä tossa ennen pitstoppia. Semmoista isoa soraa ja nimismiehen kiharaa, niin voisi jalkapohjaan käydä toi rytyyttäminen. Jännä. En muista, että ikinä olisi niinku pyöräillessä jalkapohjiin käynyt. Luistellessa kyllä, siksi mä en oo siitä ikinä tykännyt. Ei oo ikinä pyöräillessä muista ongelmaa ollut. Toivottavasti se hävisi tuossa tauolla. Vähän venyttelin, otin kenkää pois jalasta ja venyttelin. Jos se jäi sinne. Toivottavasti. On se kyllä jännä juttu, kun toissa navigaattorissa mulla on toi, että kuinka paljon määränpäähän matkaa. Niin kun pääs sen, että ei ole enää kuin 99 kilometriä matkaa, niin matka on alkanut menee paljon joutuisammin. Et nyt se oikeasti niin kuin näkee, että matka vähenee kilometri kilometriltä 10 kerrallaan. Jotenkin rauhoittaa ja helpottaa matkan tekoa, koska minullahan ei ole enää kuin 78 kilometriä jäljellä. Hetken päästä se on 70 ja sitä rataa. Se olisi seuraava pitstoppi 121 kilometrin kohdalla. Ja sinne on about se 20 kilsaa siis just, eikä melkein. Joten jatketaan hyväksi havaitulla taktiikalla. Verpataan noin pullot tyhjiksi tässä 20 matkalla ja ihastellaan maisemia. Ja toivotaan, että persaus kestää ja että nuo jalkapohjat nyt ei ala vihottelemaan. Sitten äkkiä muuttuu tekemiseksi, jos johonkin alkaa sattua ja koskea. Mutta on tää ollut vaan vaihteleva reitti. Soratiestä on monenlaista. Kyllä täällä niinku kalusto joutuu koville. Noilla huoltopisteillä, pitstopeilla on huoltopisteet pyörillekin. Tossakin äsken ropattiin, niin etujarrut säädettiin ja ohjaanlaakeri oli vähän löysällä, niin kaverille laitettiin ne siinä kuntoon ja pääsi matka jatkumaan turvallisesti. Ja monelta on matka jäänyt kesken ihan siellä alkumetreillä vähän matkaa niistä hyppyrimäistä eteenpäin, niin siellä oli vaihtaja mennyt solmuun joltain. Sehän onkin vähän niinku sit siinä. Se leikki. Tämähän on tylsä ajaa ilman takavaihtoa. Ne ketjuja siellä on katkeillut porukalta. En tiedä miten niille käy niille. Onko saanut liitettyä. Joo. Itellä pyörä toimii kuunnelma. Toivottavasti loppuun asti. Enää siis 77,3 kilometriä. Joten eteenpäin.
Saa hyvällä omalla tunnolla kerrankin syödä sipsejä. Suolaa tarvii. Sä oot ehkä voinut laittaa noihin juomiin vähän lisäksikin. Ikinä ei niinku oo krampannut mikään, mutta nyt vähän pohkeissa on siltä tuntunut, että melkein kramppaa. Se olisi kuule me siitä teihin niin voi jutella paremmin. Kiitos paljon! Ja näin. No niin. Nyt on sipsit syöty. Saa vähän paremmin puheesta selvää. Niin, jotta se olisi sitten viimeinen 50 edessä. Tuossa mennäs pikkasen alkaa jännittää, että toi pitstoppi ei ollutkaan ihan siinä, missä se paperissa luki 121 kilsan kohdalla. Se olikin 128. Vähän kuivin suisultiin sit toi loppupätkä. Joo. Banaanin nappasi matkaevääksi. Itse asiassa 2. Niin on sitten jotain energiaakin tuohon, koska nyt sitä varmaan näille viimeiselle 50 jonkin verran tarvii. 151 kilsan kohdalla, eli parin 10 kilsan jälkeen pitäisi olla vielä viimeinen huoltopiste. Niin. Se on siis taas seuraava etappi huoltopisteeltä huoltopisteelle. Ja niin kuin alussa arveli, niin toi lista tuossa rungossa on ollut kyllä tälleenkin pelastus. Jakanut ton pitkän mukavasti jakanut tämmöstä pitkää 177 kilometrin lenkkiin tommosiin pienempiin etappeihin, lyhkäisempiin etappeihin, niin ei tunnu alussa niin monsterilta. Nyt en voi valehdella, ettei missään tuntuisi. Vähän vaikea löytää enää asentoa tosta satulasta, että pitää vähän väliä nostaa ahteri irti ja yrittää asetella se nätimmin tuohon jakkaralle. Jalkapohjista ei kokonaan ole se kipu hävinnyt. Se vähän tossa paikoin muistuttelee olemassaolostaan. Ja alkaa semmonen terävin terä taittumaan. Ei ihan kampi pyöri samalla tapaa kuin 50 kilometriä sitten. No onko se nyt ihmekään? 130 kilometriä ajettu tälle päivään. Tästä varmaan ja tuleekin pisin yhtäjaksoinen lenkki, minkä mä oon tehnyt. Tehän mä tossa alkukesästä sen 200, mutta siellä mä pidin pitkän tauon sitten Lauttasaaressa, kun hain nää aurinkolasit Larun optiikalta. Jos kiinnostaa se pätkä kattoo, minkälaisia erilaisia vaihtoehtoja on laseihin vahvuuksilla. Nämä on moniteho sporttilasit. Näkee pitkälle ja näkee lähelle. Niin ihan ehdottomat itselle. Niin siellä mä pidin tunnin tauon. Varmaan puolitoistakin, kun niitä laseja siinä soviteltiin ja sit kävin vielä pizzalasiin. Mikä eri toteen jännitti tällä retkellä, että miten sitä niinku tommosilla energiajuomilla ja pelkillä banaaneilla
selvitään. Ettei oo niinku kunnon evästä. Ettei oo kunnon evästä tarjolla. Mutta hyvin tää on kuulkaas mennyt. Varmaan niinku tosi oleellisena osana tämän retken onnistumiselle on ollut semmonen etukäteistankkaus jo. Et on ollut vastaviikko. Noin viimeiset päivät tossa, että on tullut vedettyä hiilareita. Ja sitten eilen iltapalaksi vähän vaaleita leipää ja aamupalaksi vähän enemmän vaaleita leipää ja litran vedin vielä täysmehua, tuommoista hedelmämehua. Niin. Onnistunut alkutankkaus. Ja sitten myös onnistunut tankkaus tällä itse retkellä, että on saanut sen litran juotua joka pitstopin välissä. Jaha, onkohan se Vesijärvi? Voiskohan se jo olla? Matkaa määränpäähän 47 kilsa. Ei se varmaan ole Vesijärvi, se on joku muu. Mutta kyllähän tässä ollaan aikamoinen lenkura kierretty. Ja aikamoinen lenkura vielä edessä. Joten jatkehaan taas. Noniin, alkaa kieli mennä pikkasen jo solmuun. Joten jatketaanhan jutustelua sitten jossain kohti. Viimeistään sitten seuraavan pitstopin jälkeen, joka oli siellä 151 kilometrissä. Ja sinne on nyt parikymmentä kilsaa matkaa. Kiitos. Yritin olla hauska. No joo, ei tainnut onnistua. Siinä oli semmonen uukkari. Nonni, vastatuulessa ettepäin. Se mäki meinas ottaa niskalenki. Nous se. Onneksi nyt on sitten vähän alamäkeä edessä. Ai. Mutta ensiksi banaanitauko. Voi. Hetkeksi höpöttelemään. Alkaa tuntua aika pitkiltä nämä kilsat. 38 enää jäljellä. Mutta niin nyt on tämmönen pikku kooma, välikooma tässä näin varmaan päällä, että ei oikein jalka pyöri. Noit jalkapohjia, jalkateri koskee nyt aika hyvin.
Jännä, että niinku semmoset paikat meinaa prakaa, mitkä ei niinku luulis prakaa. Et joku muu, niinku sillä melontareissulla lonkka. Nyt sit jalkapohjat. Ai. Ihan kun tulee flashback noista nuoruusvuosien luistelujutuista, kun ihan kuin luistimenterän päällä jalkapohja. Tekee vähän höpöä nyt. Mut mennään rauhakseen. Yksi kammenpyöräytys kerrallaan. Vähän kuin sillä viime viikonlopun melontaretkellä. Tää vaan menee pikkasen sutjakkaammin eteenpäin vaikka. Tää menee vaan pikkasen sutjakkaammin eteenpäin yhdellä kammenpyöräytyksellä, kun se backrähti. Kymmenisen kilometriä sille seuraavalle pitstopille. Viimeiselle pitstopille. Joten eihän se ole taas kuin Pyhäjärven ympäri. Semmonen pienlenkki vaan. Joo, ei täällä muita pyöräilijöitä enää hirveästi näe. Kaikki on hävinnyt kuin pieru Saharaa. Niillä toimii jalat paljon paremmin kuin itellä. Vauhti on kova. Joo, ehkä tää puhuminen vähän auttaa kans siinä, että ei keskity niin siihen kipuun. Siihen varmaan auttais myös, kun olisi joku kaveri, kenen peesis tässä menisi ja höpöttelis. Kun yksin menee, kuuntelee vaan renkaan rohinaa, niin helposti se ajatus kääntyy siihen, mikä tuntuu. Elikkä nyt toi jalkapohji. Niin. Mitäs sitä teille höpöttelis? Et sais tommoset negatiiviset tuntemukset vähäksi aikaa unohdettu. Eipä tässä kauheasti mitään mieleen tuu. Joo. Vinkki pitkälle pyörälenkille. Unohdinkin. Mä unohdin laastarit ja mun piti käydä ensiapuosastolla. Siis Lahden satamassa vähän asioimassa, että sain 2 laastaria. Kannattaa teipata nännit, koska sen oppii yhdellä reissulla, kun tekee vähän pitemmän ja hikisemmän lenkin. Ja sit kun päällä oleva paita hankaa, niin nännit rikki, niin se on ikävää. Se on ikävää. Niin pienellä hommalla, kun laittaa laastarit, niin selviää isolta kivulta siinäkin hommassa. Ai. Kaikki muut vinkit mun varmaan tuli heitettyykin siinä. Tein sen videon siitä 200 kilometrin lenkistä sinne Laruoptiikkaan, että jos pitkän matkan pyörävinkit kiinnostelee, niin siinäkin mielessä kannattaa katsoa se pätkä. Joo. Ai. Joo, ei kai siinä. Jatketaan kammenpyörittelyä 9 kilometrin verran viimeiselle pitstopille. Sittenhän se on niinku vaan laskettelua satama Värmää. Varmaan vielä löytyy muutama mäki. Tässä oli äsken kyllä semmonen niinku mäkirymistely, ylämäkirymistely. Oli aika tiukkoja nousuja muutama perän jälkeen, niin se nyt sitten tuntuu tuolla jaloissa ja persauksessa saman tien. Ai.
joutunut antaa vähän painetta pedaaliin. Hyvin tää on opastettu tää lenkki, mutta kyllä tuo navigaattori on ihan oivallinen kaveri tossa taas mukana. Pätkittää sekin tätä tekemistä, kun näkee vähän infoja seuraavaan risteykseen ja toi kokonaismatka, joka ei ole enää kuin 35 kilsaa. Siistii! Noniin, nyt! Hei! Ei oo pitkä matka enää. Ei! 27. Niin se on Sehän melkein näkyy niinku... jo. Hei, otaks eväitä tästä? Ota. Oi! No hei, kiitos taas. Oi, miten tää menee? En mä päästä täältä kun jää kiinni. Noniin, uusi yritys. Hei! Ja millä maastopolulla se viimeinen taival alkaakaan. Olen viimeinen. Siellä on muutama keskeyttänyt ja taistelupari, kenen kanssa tässä on menty, niin se karkas mua ennen tänne radalle ja kenet ohitin viimeksi tuolla noin, niin se oli jatkanut suoraan. Ei enää ollut lähtenyt tänne viimeisille hiekkatiepätkille. Mutta nyt on vähän taukoa pietty, jaloteltu, sipsipullaa, banaania, vedet täytetty. Vedet täytetty ja kotimatka alkaa. Loppusuora. Nyt on kyllä ahteri hiertynyt. Joo, 27 kilometriä maaliin. Saa nähdä mitä nämä viimeiset kilsat nyt sitten tässä vielä pitää sisällään. Tää ei oo kuin enää viimeistelyä vaille valmis tää homma. Saa nähdä, että johtaako tää reitti sinne Salpausselän päälle vielä. En muista yhtään. Tai jos muistan, niin nousee
että se tulee sitä että se loppupätkä tullaan sitä samaa latupohjaa sitten takaisinpäin, mutta se selviää ihan tuolta pikaa. Tämä jaloittelu auttaa noille jalkapohjille ihan älyttömästi. Taas ei niinku mitään tuntemuksia. Mutta ainahan se pitää näköjään jossain tuntua, tämmönen tekeminen. Mutta ehkä tästä on aistittavissa, että vähän niinku vitsit vähissä ja sanat hukassa. Vähän väsy alkaa ukko olemaan. 153 kilometriä tekemistä takana. Ja mä vähän uumoilin, että tässä saattaa käydä näin. Vähän toivoinkin itse asiassa sitä, että tuun viimeisenä maaliin. Jatkan perinnettä hyväksi havaittua semmoista Galdavi 130 MTP-lenkin jälkeen, niin tuli vikana. Mönkiä oli seuraava. Ja nyt näyttää vahvasti samalta. Että ollaan oltu sitten niin kuin koko raha edestä täällä. Kahdeksan tuntia liki tehty matkaa. Mä vähän katoin noita viime vuoden statseja, niin että mä oon 10 tunnin tavoite. Niin siihenhän tää nyt uppoo. Siihenhän tää nyt uppoo. Veikkaan, että tässä vielä semmonen 1,5 tuntia tehdään töitä, niin sit se olisi 9,5 tuntia päivä. Siinä. Onhan siinä aikaa kammen. Että onhan siinä tunti, jos toinenkin mennyt kampeen pyörittäessä. Joten nähdäänhän sitten maalilinjalla, jos ei tässä mitään kummempia reissun päällä tapahdu. Toivottavasti nyt selvitään loppuun asti ehjällä pyörällä, ettei tarvii alkaa kumea vaihtelee. Lepposasti rauhassa kohti maalia. 25 kilsaa enää jäljellä, joten ette pääse. Thank you for the day. Have a nice long day. Don't get back here. Yeah. No niin, kas. Hienosti. Naureskelen vaan sitä, että olin kuvaavinani ton jyrkimmän nousun, kun lähdin sen ylös. Ja sitten kun se loppui, niin laitoinkin kameran päälle. Joten ette nähneet sitä. Tähän loppuun oli jätetty sitten tommonen pisin ja jyrkin nousu. Eikä se varmaan ollut viimeinen vielä. Noustaan taas tänne harjun päälle.
Salpausselille. Muistin oikein nähneeni siitä kartasta, että loppupätkä mennään sitten tuolla Häälatun pohjalla. Mutta päästiinpä ainakin pois tuolta pikitieltä. Ai. Kaikenlaista sitä. Tuli ihan täältä vielä tämmönen mukava nousu. Pari vähän jyrkempää kohtaa. Katsotaas. Nouseeko ne mäet vieläkin. Kunhan vaan rengas pysyy kiinni tossa, niin ei lähde lipsumaan. Unohdin juoda tuossa välissä. Nyt tuli ihan hirveä jano. Jaa. Tiukka. Ei se oo pitkä. Kyllä viedään viimeisetkin mehut. Ai helvetti. Tulee toinen samanlainen. Aikamoisia mäkiä. Tästä lähtee sitten 9%. Ylämäki haaste. Nyt ei kyllä nouse. Piip. Hyvä, että jalalla pääsee ylös. Nousee pikkasen korkealle pottapäästä, kun noi pro-kaverit, jotka voittaa tänne, ne vetää semmoista 37 keskarilla tänne pitkän matkan. Olisi ihan mielenkiintoista nähdä, että millä vauhdilla ne vetää nämä mäet ylös. Ne ei tunkkaa ainakaan. No niin, pitihän se tällä lenkillä tulla ikikin. Nyt on ikikin. Ai.
Loma. No niin. Toivotaan nyt, että ei enää tämmösiä nousuja tulisi. Ettepäin. Se olisi kuulkaas loppusuoraan. Oho. Ei päästä nyt toi viimeinen kymppi helpolla. Epäreilu. Tommonen niinku rankin pätkä jättää viimeiseksi ton. Kiitos. Ei päästänyt helpolla, mutta päästäänkö me vielä maalikaaren ali ajamaan, vai onko siellä jo purettu kaikki pois? Ai. Olisi pitänytkin aloittaa höpöttelyt paljon aikaisemmin tossa, niin olisi saanut tässä suunsa puhuttua puhtaaksi, mutta onhan sitä aikaa vielä tuolla. Ai. Ristus mikä reissu. Nyt saa tuulettaa! Hyvä jatkaa! Noin! That means we have one athlete still out of the course. 1 on vielä jäljellä. Thank you. How was your race? It was quite hard. But you made it at the end. Yeah, I made it in the Yeah, end. but there's a food and beer voucher. Oi, Go great. crazy. Thank you. Hei, kiitos. Tiukka reissu. Ei tuo loppu ei päästänyt helpolla. Ei, siinä mennään Tiirismaan huipulle. Ai saakeli. Joku sadisti suunnitellut tämän. No nyt jo ihan samaa kameralle höpöttelin tuossa äsken kuule. Mä olin ihan siellä viimeisellä on enää 30 kilometriä, mutta toi loppuhan. Joo, se hätää, joo. 30, mutta joo. Ai. Kato viimeisetkin mehut, kato oikein. Kyllä, ne on nyt viety. Tietää. Koko raha edes. Kyllä, koko rahan edestä. That was a tough end. It was so tough end. Yeah. Wow. No niin. Kippis. Hei, Good ride, man. I know. I kept saying, I was like debating with everybody. I'm like, who's last? Who's last? I knew I was close. I tried to be last, but second. It was. Yeah, you were second to Great. last. Yeah. Hardest thing I've ever done, man. I have done a couple of things, but this was quite hard. This Very was quite tough. Very Great, tough. great job. Man. Thank you. Thanks. On meinaa aikaista tyhjä kuuppa. Ei oo hirveesti niinku mitään, mutta pakkohan tästä niinku semmoista niinku jonkinlainen loppubriifi tähän loppuun tehdä. 177 kilometriä.
Kellon mukaan 179 kilometriä, 9 tuntia, 19 minuuttia, keskinopeus 19,2 kilometriä tunnissa. Sellainen rykäsy. Enpä oo kyllä moista tehnyt. No menee kyllä aika samoihin varmaan sen Kaldavi Ultra Trailin kanssa. Sen MTP 130 lenkin kanssa. Mutta aika kultaa muistot niin nopeasti. Mutta oli tekemistä. Toi viimeinen 30 oli hyi. Tai oikeastaan viimeinen 10, kun se nousi takaisin tonne Salpauksella harjun päälle, niin ei pystynyt enää kaikkiin mäkiä polkea. Oli tosi raskas viimeinen 5 kilsaa. Siis, mutta kokonaisuudessaan kovinkin onnistunut päivä. On tosi tyytyväinen niin kuin omaan tekemiseen. Että niin se ensimmäinen 120 kilsaa, 150 kilsaa meni kyllä helppoa. Ilman mitään suurempia. No jalkapohjat oli vähän oudot, ne vaivas niin kuin eniten. Ja sitten semmoista pientä perus, niin kuin, ettei oikein satulasta meinaa löytää asentoa, mutta kyllähän se kun pitkän päivän tuolla jakkarassa on, niin alkaa kannikoihin käymään. Hieno päivä, upea tapahtuma, hienot järjestelyt, noi kaikki pitstopit, kaikki ne tarjoiluineen, kaikki niin kuin setti täällä, ystävälliset ihmiset, niin kuin upea tapahtuma. Suosittelen kaikille, ketkä vähänkin on niinku gravel-pyöräilystä kiinnostuneita, niin ei muuta kuin tänne testaamaan. Ei ole pakko lähteä tietenkään pitkälle matkalle, voi ottaa vähän lyhkäisemmän, mutta niin ihan huikea. Ja meikä teki se. Hyvä minä. Hei. Katsotaan nyt minkälainen video tästä tulee. Toivottavasti tykkäät. Toivottavasti se ehkä rohkaisee sua lähteen samanlaiselle fillariretkelle. Ja muista ne löpinät. Joten tsekkaa fillaripäiväkirja Insta ja Face. Ja kyllä mä sinne TikTokinkin jotain tokkaile. Ja pistä kanavatilaukseen, jos yhtään kiinnostaa tämmönen fillariaiheinen setti. Cheers. Nyt tää lähtee syömään ja ottaa yhden oluen tosta ja sitten ajeleen kotia päin. Palataan seuraavalla videolla. Se on moro.